Perustunne on tietysti niinku semmoinen hämmentyneen iloinen siinä vaiheessa, kun niinku levyn saa julkaistua, niin se on aina vähän semmoinen outo, just se on vähän aina outo yhdistelmä sellaista niinku paniikkia ja pakokauhua ja sellaista niinku epämääräistä möykkyä, jossa niinku ei ole oikein varma, että miten ihmiset kuulevat sen musiikin ja millaisia reaktioita se herättää. Ja sitten saman aikaan on tosi innoissaan ja hyvä fiilis, koska joku semmoinen pidempi projekti on tullut päätökseensä. Tosin tämän levyn kohdalla vähän semmoinen puolittainen päätepiste. Meillä on toinen levy, joka tulee keväällä, jonka kanssa saadaan vielä tehdä vähän hommia. Me ollaan niin kuin tavallaan puolimatkassa jollain lailla. Et siinä mielessä niin kuin tunne on hieman ehkä keskeneräisempi kuin yleensä. Mut erittäin hyvä, innostunut. Keikkoja on ollut kiva päästä soittamaan. Uuden levyn biisejä on ollut kiva päästä sovittamaan livekuosiin. Ja, ehkä tämän uuden levyn niin kuin tekoprosessi ylipäänsä, että meillä tuli Felix Zenger tuli mukaan meidän bändiin vähän niin kuin semmoiseksi viidenneksi jäseneksi, tai ihan oikeastikin viidenneksi jäseneksi. Felix on ollut meidän touhuissa mukana livenä ja muutenkin pitkään, mutta nyt tavallaan niin kuin tämän uuden matskun myötä niin tajuttiin, että käytännössä koko levy ja kaikki biisit on oikeastaan melkein sellaisia, että Felix on ihan alusta lähtien ollut niitä biittejä ja rytmejä sinne niin kuin kutomassa, punomassa, että se on tuonut mun mielestä kyllä jotain ihan selkeästi uutta. Ja Felix toimii myöskin niin kuin live-keikkoja varten, kun treenaillaan, niin semmoisena aika hyvänä piiskurina meille. Et mä uskon vahvasti siihen, että jos on niin kuin tämmöinen tietty porukka, joka on tehnyt pitkää hommia meidän bändin kohdalla parikymmentä vuotta käytännössä, toi niin kuin meidän neljän hengen ydinryhmä, niin kun me ollaan sillä porukalla tehty niin pitkään töitä yhdessä, niin siihen tuo jotain uutta, jotain piristävää, semmoinen niin kuin uuden jäsenen mukaan tulo ja se dynamiikka vähän muuttuu ja se ylipäänsä niin kuin innostaa ja piristää ehkä sitten. Mut en mä tiedä siis, mikä on muuttunut kuudessa vuodessa. Meillä tuli 2012 tosiaan edellinen albumi ja sit siinä välissä on tullut julkaistua niin kuin pelkästään suomenkielistä musiikkia ja tullut julkaistua kahden eri projektin kanssa niin kuin levyjä, että ehkä on henkisesti jollain tavalla saanut vähän semmoisen niin kuin myöskin breakin nimenomaan Don Johnson Big Bandista. Ja tavallaan voi taas niin kuin kokea myös tämän bändin ja meidän tekemän musiikin jollain lailla niin kuin uudeksi ja tuoreeksi ja olla siitä vilpittömän innoissaan. Tässähän on semmoinen vaihe tavallaan, että kun sitä levyä on kuunnellut niin paljon tuossa niin kuin miksauksen ja masteroinnin ja niin kuin siinä vaiheessa, kun sitä on treenailtu livenä ja odotettu tehtaalta saapuvaksi ja et nyt on niin kuin semmoinen tietty etäisyydenottovaihe, jossa ei tee mieli hirveästi edes itse asiassa kuunnella. Eikä se oikeastaan niin kuin johdu siitä, etteikö siitä diggaisi, vaan että semmoinen joku tavallaan, en mä luulen, että se osittain liittyy ehkä noiden keikkojen soittamiseen eniten, että ne biisit saa sen niin kuin live-muotonsa nyt ja keikkojen myötä ne alkaa niin kuin tavallaan muotoutua omanlaisiksi live-versioiksi ja ne live-versiot on aina vähän erilaisia niistä albumiversioista kuitenkin. Ja väistämättä sitä tulee jonkinlainen semmoinen niin kuin saturaatiopiste jossain kohtaa, jossa sitten ei oikein enää niin kuin hirveästi jaksa sitä niin kuin levyversioa lukuttaa. Ja sitten jossain vaiheessa on taas hauska niin kuin palata siihen ja kuunnella, että niin tältä nämä kuulostikin tässä niin kuin albumilla. Mut kyllä mä niin kuin jotenkin siihen kokonaisuuteen on tosi tyytyväinen. Yllättävän moni on tuntunut niin kuin kommentoivan jotenkin, niin kuin, että vaikka tyylien suhteen mennään taas vähän niin kuin laidasta laitaan, ehkä genrejenkin jossain määrin, niin me ollaan saatu paljon sellaista kommenttia, että jotenkin niin kuin eheimmän kuulonen kokonaisuus ehkä albumina meidän levyistä. Ja ehkä semmoinen tietty, niin kuin, että poukkoiltaisiin ihan niin kuin sellaisesta
jostain tota akustisesta country-ballaadista niin kuin disco-hip-hoppiin, niin se skaala on niin kuin pikkasen kaventunut, vaikka skaala on mieletön tietysti edelleenkin. Mutta tota, siellä on tosi selkeitä semmosia omia lempparibiisejä niin kuin aina. Ja sitten siellä on niin kuin sellaisia biisejä, joihin ehkä suhde on niin kuin hieman viileämpi. Jotkut lapset ovat rakkaampia kuin toiset. No se on tavallaan semmoinen vähän ajatus siinä, että ne on vähän niin kuin tuplalevyn kaksipuoliskoa. Ja me tietysti jossain kohtaa tajuttiin, että tämä menee silleen niin kuin matemaattisesti ja numeroiden puolesta hauskasti, kun mä muistan, että me jossain vaiheessa niin kuin tajuttiin se, että kaikki meidän albumit on ilmestynyt 3 vuoden välein. Että meiltä on tullut albumit 2000, 2003, 2006, 2009, 2012. Ja sitten nyt tässä on mennyt 6 vuotta, eli me tavallaan skipattiin yksi semmoinen 3 vuoden sykli. Niin nyt sitten oli hyvä julkistaa tieto siitä, että albumeita tuleekin itse asiassa 2 tässä niinku 1,5 vuoden sisään. Mutta sitten samaan aikaan, ja sitten jollain tapaa sen myöskin niinku tajus, että itse asiassa toi kuulostaa vähän niinku vitsiltä, että tulee physical, digital ja sitten tulee digital, physical ja ne on niinku jotenkin toistensa peilikuvat, että se voisi olla niinku tavallaan vaan läppä, että joo, seuraava levy tulee jo keväällä, että 6 vuotta meni edellisestä tämän odottelussa ja nyt tulee sitten 1,5 vuoden päästä seuraava, mut me huomattiin sen levyntekovaiheessa, että meillä on niinku matskuu sen verran, että me oltaisiin voitu tavallaan niinku yrittää puristaa semmoinen niinku ylipitkä yksi albumi kasaan, jos olisi sitten ollut niinku tyyli 17 trackia ja se olisi ollut niinku jotenkin ihan jo tekoprosessinkin kannalta sit jo aika raskasta koittaa niinku saada se kokonaisuus, ja se olisi varmaan venynyt joka tapauksessa sit niinku ensi kevääseen. Mut me vihellettiin niinku peli poikki joskus tuossa keväällä alkukesästä ja tajuttiin, että okei, tehdään se näin, että pistetään nämä 2 osaan. Eikä myöskään haluttu niinku lähestyä sitä niin, että tehdään nyt tässä niinku nämä kaikki parhaat biisit ensin ja sitten katsotaan, että mitä niistä jämistä saa räpittyä kasaan, vaan että me ollaan selkeästi, niinku siellä on jo aika valmista matskua ja ihan hyviäkin biisejä, joiden julkaisemista odottaa kyllä niinku innolla. Mutta sitten meillä on selkeästi kyllä vielä niinku hommaa sen kanssa, että se ei ole niinku mitenkään valmis niinku masterointia odottava albumi, että kyllä me tuossa keväällä saadaan vielä ihan siis lauluosuuksia äänitellä ja äänitellä tota soittoparttia ja varmaan kutsuu niinku vierailijoita kylään ja sitten tehdä niinku miksauksen kanssa vielä hommaa, ettei se niinku valmiina tuolla odottele. Mutta vahva usko on siihen, että me kyllä siitä suoriudutaan, että siellä tosiaan niinku, sanotaan, että se on ehkä semmoinen niinku 1/3 albumista, joka pitää vähän vielä niinku taikoa tyhjästä, tai ei ihan tyhjästä, koska on hirveä määrä kaikkea niinku biittiä ja aihiota ja pohjaa, joista niinku lähinnä se valikoiminen on ollut se niinku suuri haaste, että mihin niistä tartutaan. No lähdetään tuosta niinku hankalimmasta kysymyksestä, kenelle? Varmaan niinku kaikki semmoiset jollain tavalla vähän niinku läppäpohjalta, osittain läppäpohjalta syntyneet niinku semmoiset konseptibiisit, niin varmaan ensisijaisesti meille itsellemme, koska niinku on ollut hauskaa tehdä. Sitten, että onko se niinku muiden mielestä hauskaa, niin se on aina jännittävää. Mä en ihan kauheasti oo ikinä tykännyt käyttää aikaa siihen, että mä ajattelisin, että kenelle tätä musiikkia tehdään. Mikä on tietysti niin kuin poppinäkökulmasta, sehän on niin kuin varmaan just se, mitä pitäisi kauheasti ajatella, mikä on kohderyhmä ja mitä tässä halutaan sanoa ja kenelle. Me ollaan 20 vuotta tehty ton bändin kanssa musaa ja tavallaan niin kuin aloiteltu suunnilleen siinä vaiheessa, kun niin kuin siirryttiin vielä, niin kuin jotenkin oli digitaalinen musiikki teki vasta tuloa ja MP3 oli niin kuin uusi asia ja kaupiteltu niin kuin markka-aikaa meidän ensimmäistä omakustanne levyä, josta mä muistan itse asiassa hyvin tarkkaan sen, että kun me mentiin Popparienkelin levykauppaan Viiskulmassa, Popparienkelin timppalevykauppias siellä aikanaan, kun varmaan otti ensimmäiset 3 tai 5 kappaletta Subparte-mikrofonesia myyntiin ja oli kuunnellut sen levyn ja sitten oli jotenkin niin kuin Digeliuksen emun kanssa jutellut siitä niin kuin musasta ja siitä levystä
Ja Timppa jotenkin totesi, että mä kävin siellä joskus viemässä jonkun julisteen tai jotain, ja sitten kysyi multa, että, niin, että siis onko tämä tämmöistä huumorimusiikkia. Ja mä tajusin, että no, et, okei, että siinä on niin kuin, tiettyjä elementtejä, jotka voisi niin kuin, viedä ehkä siihen suuntaan. Ekalla levyllä esimerkiksi niin kuin, Ritari S-henkinen Turbo Boost-fiilistelybiisi tai, tai niin kuin, Kirkan surun pyyhit silmistä, niin siitä tehty suru. Dubi-versio, niin kuin dubauttelu sen biisin äärellä, että yhtäkkiä niin kuin, tämmöinen suomalainen vähän niin kuin elektronista musaa, marginaalimusaa tekevä jonkinlainen niin kuin konemusa, hip-hop-bändi englannin kielellä biisejä tekevä bändi, niin tarttuu silleen Kassu Halosen ja biisiin ja Kirkan joku syksyn sävel-biisi, joka se alun alkaen oli. Et tiettyä niinku semmoista ehkä ja sitten tietysti niinku bändin nimikin oli tavallaan monen mielestä ehkä jonkinlainen vitsi ensisijaisesti. Ja itsekin sitä piti jollain lailla ehkä vähän niinku naurettavana lähtökohtaisesti. Ja sitten jossain vaiheessa tajusin, että okei, että ehkä se on ihan hauska, että se on niin tyhmä nimi, että se niinku jää ainakin ihmiselle mieleen. Mutta semmoinen tietty niinku jonkinlainen hauska, että haluaisi ajatella niin, että meillä niinku se, että me ollaan tehty tätä myöskin niinku silleen, että meillä on... Me viihdytämme itseämme tätä musiikkia tehdessä ja keksitään toisinaan niin kuin sellaisia jonkinlaisia konsepteja tai läppiä, jotka niin kuin meidän mielestä on hauskoja. Niin se on kulkenut koko ajan matkalla mukana, mutta sitten samaan aikaan kuitenkin yksikään biisi ei ole itsessään niin kuin vitsi. Tai että me ollaan haluttu esimerkiksi niin kuin tämän biisin kohdalla konsepti sai tavallaan alkuunsa semmoisen myöhäisillan session tuloksena, jossa Felix Zenger ja Johannes Laiho oli tuolla meidän studiolla niin kuin tehnyt pitkää päivää ja pitkää yötä ja päätti sitten jossain vaiheessa, että nyt tehdään tämmöinen niin trappibiitti ja lähdetään katsoa, että mihin se vie. Ja sitten ne keksi tällaisen niin kuin omasta mielestään tosi nerokkaan konseptin, että siinä voisi yhdistellä niin kuin suomen kieltä ja englannin kieltä. Ja että niin kuin, kun meininki on All Gucci, niin me voitaisiin olla niin kuin jotain muuta, että me voitaisiin olla niin kuin All Strucci. Ja sitten se tavallaan sai alkuisen ja mulle itse syötettiin jopa sitten vähän tällaisia niin kuin, iso osa noista riimisanoista, joita tuossa on sitten niinku käytetty, tai noista ihan niinku yksittäisistä fraaseistakin, niin on itse asiassa, ne ei ole tullut mun kynästä ton biisin kohdalla, vaan se on niinku Felixin ja Johanneksen tuottamaa lyyristä sisältöä myöskin, jonka mä oon sitten ehkä niinku rytmisesti jossain vaiheessa vähän muotoillut. Ja Felixin kanssa aika tarkkaan itse asiassa mietitty sitä niinku räppien rytmitystä ja fraseerausta ja painotusta ja kuunneltiin aika paljon sit niinku modernia räppiä ja trappia ja kuunneltiin vähän, että millä stylella, minkälaista flowta siellä niinku viljellään ja koitettiin hakea se niinku ihan vakavissaan silleen, että tehdä siitä niinku mahdollisimman tiukka ja jotenkin uskottava. Se jää sitten niinku muiden arvioitavaksi, että onko siinä onnistuttu ja tosiaan niin kuin sanoin, että jää muiden arvioitavaksi, että onko se läppä hauska. Mutta kyllä se meitä itseämme ainakin vielä naurattaa. Emme nyt niinku semmoista tavallaan parodiaa myöskään mun mielestä olla haluttu täysin tehdä. Et joo, okei, on siinä varmaan niinku vähän sitäkin, tai on siinä nyt sitä niinku jonkinlaista ehkä nykyräppiin ja semmoiseen niinku sen kaiken niinku lyyrisen sisällön älyttömyyteen ja absurdiuteen, mikä ei myöskään ole siis niinku mitenkään, että se olisi jotenkin, että nyt kaikki olisi muuttunut rap-musiikissa tai hip-hopissa, että yhtäkkiä niinku sisältö olisi niin kuin kadonnut tai että olisi vaan niin kuin tyhjän päivästä niin kuin hokema hommaa. Totta kai sitä niin kuin mumble rappia ja niin kuin muuta, niin kuin siellä on tavallaan mennään aika mun mielestä välillä vähän liikaa sieltä, missä aita on matalin ja ehkä sit niin kuin aika yksinkertaisella meiningillä, mutta sitten taas toisaalta niin mä en halua olla myöskään sen kuin vanha jäärä, joka tässä jotenkin niin kuin, että ne oli kaikki paremmin ja jotenkin, että musta nykyään tehdään siis ihan järjetön määrä räppiä, hiphoppia ja tosi monipuolisesti sekä Suomessa että ulkomailla ja niin kuin joka lähtöön löytyy matskuu. Mutta ei se niin kuin tavallaan semmoinen niin kuin sketsiviihdettä tai niin kuin parodiabiisi myöskään pelkästään halunnut olla, vaan ehkä sen jotenkin siihen tietyllä tapaa semmoisen niin kuin täysin varauksetta siihen niin kuin meidän omaan niin kuin Strucci Gang-meininkiin heittäytyminen, niin oli vaan semmoinen jonkinlainen niin kuin ehkä enemmän mä näkisin semmoisen niin kuin ilotteluna sen kaiken absurdiuden äärellä. Et jos tää niin kuin jollain lailla silleen... Ja hauskintahan tässä on tietysti se, että esimerkiksi niin kuin mulla on jonkun verran kuitenkin niin kuin, esimerkiksi amerikkalaisia
frendejä, vaihto-oppilasvuoden jälkeisiä kavereita, mun vaihto-oppilasvuoden veli, joka parikymmenen vuoden takaa, joka oli Suomessa käymässä, joka sai niin kuin levyn kuultavaksi, se kutsui sitten vahingossa Scucci, I like the Scucci song, ja se oli jotenkin innoissa, vaikka siis tavallaan siis sehän on, tää on niin kuin yhtä helppo varmaan jenkki näkökulmasta niin kuin tajuta noita lyriikoita, kuin vaikkapa joku niin kuin Paleface on viljellyt semmoista Andy McCoyn kertomaa letkautusta, jossa Andy McCoy kertoo Bam Margeralle, sanoo Bamille, että se kutsuu Palefacea Paleriksi. Because he's like the mirror of society. Ja se ei tietty varmaan niin kuin natiivi englanninkieliselle ihmiselle ihan avaudu. Eikä välttämättä niin kuin ehkä noista rutsi, niin kuin jo mama huchi, mama muchi läpät myöskään. Mutta kyllä me, niin kuin, en mä tiedä, se enemmän niin kuin sitä, että me tuolla niin kuin jotenkin tehtäisiin semmoinen parodiabiisi ja kuljettaisi jotenkin keskisormet pystyssä tai jotenkin niin kuin koetettaisi niin kuin moralisoida musiikillamme, niin enemmän meillä vaan niin kuin tuli tällainen fiilis, että nyt olisi kiva tehdä tämmöinen tyylillinen kokeilu. Tehdä se niin hyvin kuin me osataan ja sitten toisaalta niin kuin vähän kieliposkessa, mikä nyt on ihan selkeästi ollut meillä meininkinä muutenkin aina. No mua oli kiehtonut Rikitik Big Band jo ennen kuin oli tarjottu niin kuin mahdollisuutta lähteen mukaan tekee suomenkielistä rappia Big Bandin kanssa, mikä oli siis niinku 2012 puolella varmaan, kun me mentiin, toi Karri oli meidät kutsunut Mot ja Lassen studiolle käymään ja soitteli meille niinku ton ekan levyn, ekan Rikitik Big Bandin ja Julkinen sana -levyn pohjia, jotka oli siinä vaiheessa jo niinku olemassa tietynlaisina äänityksinä, niin kuunneltiin niitä ja sitten niinku esitteli tavallaan tämmöisen ajatuksen, että me kolme voitaisiin niinku lähteä tekemään tähän suomeksi vähän sellaisella niinku posse-meiningillä räppiä ja tehdä levy tämän orkesterin kanssa. Ja siis sehän oli tietysti niinku sellainen niinku kädet ilmaa ja niinku tuulettaa saman tien, että mikään ei olisi voinut tuntua siistimmältä, koska se oli tietysti jotain ihan uutta, niinku uuden tyyppinen haaste. Mulla on ollut tää niinku läppä Big Bandi koko musiikkiurani ajan, mutta nyt oli niinku ihan oikea Big Band ja semmoista soundia, joka niinku kuulosti tajuttoman makealta. Ja sitten semmoinen oivallus ehkä siitä just, että tällaista mäkään en ole niinku kuullut. Et mä oon kuullut paljon jatsin ja räpin yhdistämistä vuosien varrella ja diggaillut paljon siitä. Mutta en oikeastaan niinku maailmaltakaan muistanut mitään ihan vastaavan tyyppistä progista. Jotain vähän siihen suuntaan meneviä tai vähän isompia torvikomboja ehkä niin kuin räppäreiden taustalla. Sitten oli tietysti esimerkiksi niin kuin joku jätkä täällä, joka teki niin kuin tietyllä tapaa vähän samansuuntaista hommaa. Mutta se tuntui joltain niin kuin aika freesiltä ja uudelta jutulta. Ja sitten se, että siis niin kuin itsekin niin kuin kuitenkin 90-luvun loppupuolelta innokkaana jatsin kuluttajana ja sitten myöskin niin kuin tässä 2000-luvun alusta lähtien niin kuin suomalaisen jatsin jonkinlaista uutta aaltoa seuranneena. Siellä oli mukana tietysti niin kuin paljon sellaisia tyyppejä tuossa orkesterissa, bändissä, jotka oli tuttuja monista yhteyksistä. Se, että tämä oli tämmöinen niin kuin Rikitik Recordsin, Antti Erikäisen perustama Rikitik Recordsin tämmöinen niin kuin in-house big bandi, jossa oli näitä niin kuin kovimpia tyyppejä, Kalevi Louhivuorta ja Jukka Eskolaa ja Linda Fredrikssonia ja muita, niin se oli niinku saman tien silleen jotenkin niinku makee, hemmetin niinku makeen tuntunen juttu ja tavallaan se ehkä niinku toi sit yhteen kuitenkin, vaikka niinku oli ollut erilaista yhteistyötä, mä olin tehnyt Mäkysen Tepon kanssa tai meillä oli ollut jotain noita niinku soittajia Werneri Pohjolaan meidän DIVV-albumeilla ja niinku jatsareiden kanssa tehnyt paljon yhteistyötä, Emma Salokoski ja hänen kanssaan monet soittaneet muusikot, Prättälän Tuomoa ja Werneriä just ja muita, niin heidän kanssa oli tehnyt yhteistyötä, mutta sitten jotenkin se toi ehkä vielä niinku uudella tavalla kaksi maailmaa yhteen, että yhtäkkiä me oltiin niinku samassa bändissä näiden soittajien kanssa, joiden niinku keikoilla on tottunut olemaan monttu auki ja kuuntelemaan sitä, niin kuin, miten mahtavaa soittoa niin kuin heiltä lähtee. Ja nyt olisi niin kuin mahdollisuus päästä tavallaan koittaa pistää parastaan niin kuin itse räppärinä, mutta sitten samaan aikaan myöskin esimerkiksi, mikä tajus heti alun alkaen keikoilla, niin kokee myöskin livenä jotain sellaista, mitä ei oikeastaan ikinä kokenut. Ja se oli yhdistelmä tavallaan ehkä sitä, että
oli tajus, että on paljon sellaisia hetkiä, että siellä tulee paljon sooloja ja siellä voi niin kuin räppärinä sit ensinnäkin jakaa kahden muun solistin kanssa sitä vastuuta, olla vaan niin kuin yksi kolmesta. Siinä ei tarvinnut niin kuin olla semmoinen samaan tapaan niin kuin bändiliiderinä kuin mitä ehkä oman bändin kanssa. Vetäytyy vähän sivuun ja diggailla sitä niin kuin soittoa ja saada siitä ihan tajuttoman paljon siellä lavalla ollessa tunteessa, niin kuin, että miten erilaista on räpätä esimerkiksi rytmiin, joka muodostuu aika pitkälti niiden torvisektioiden niin kuin muodostaman svengin kautta. Toki myös niin kuin Jaska Lukkarisen rumpujen soitolla, Antti Liotisen basson soiton kautta ja niin kuin sen komppisektion kautta, mutta se on niin kuin yhdistelmä näitä molempia ja se oli aika haastavaakin alussa ja sitten niin kuin ihan selkeästi sellainen olo vielä siitä, että tuolla nuo torvet puhaltaa selän takana, niin siinä oli jotain kyllä tosi spesiaalia. Ja sitten ihan alusta lähtien myöskin ehkä se, että kun näki niin kuin ihmisten reaktioita yleisön puolella, että mennään tuonne jonnekin Ilosaarirokkiin tai Ruisrokkiin tai Tavastialle. Et me ollaan soitettu joo paljon konserttisalikeikkoja, mutta me ollaan soitettu myös niin kuin klubikeikkoja, ahtauduttu tuonne Tavastian lavalle ja sitten kun niin kuin näkee jengiä, jotka ei selkeästi välttämättä monet ole edes niin kuin kuulu ikinä Big Bandia livenä. Ja niin kuin semmoisen tavallaan semmoista, mitä tää on, reaktiot. Niin se on ollut aika makea kokemus. Ja näissä konserttisalikeikoissa esimerkiksi se, että siellä on paljon niin kuin ihan silleen pikkuskidistä baariin niin kuin koko haitarilla porukkaa niin kuin pienestä lähtien, niin just ehkä se, että on niin perheitä ja perheen pienimpiä ollut siellä diggailemassa, niin se on hauska kyllä jonkun jatsiräppikeikan jälkeen joku vaahtosammuttimen kokoinen pikkutyyppi tulee innoissaan niin kuin fiilistelemään, niin kyllä siinä on jotain aika erityistä. Mä voin kuvitella, että moni niin kuin kokee sen ehkä semmoisena vähän niin kuin, uskoisin, että sekä muhun että B-face-karriin tai niin kuin meidän kaltaisiin tyyppeihin myöskin ehkä jollain tulee vähän semmoinen tympääntyminen jollain lailla, että se on niin kuin jotenkin, pitääkö aina olla niin kuin laukomassa mielipiteet. Enkä mä nyt mielestäni, mä en niin kuin myöskään kauhean aktiivisesti hae sitä, että nyt niin kuin olisi jotenkin pakko ottaa kantaa, mutta totta kai mulla on siis niin kuin alun alkaen se oli vähän hassu, että kun oli siellä Amnestillä päivätöissä ja sitten teki musaa tavallaan siinä sivussa, niin mä koin jollain tavalla, että ne on ihan täysin erilliset maailmat. Että mulle jonkinlainen yhteiskunnallinen vaikuttaminen tai kansalaisjärjestömaailmassa mukana oleminen tai aktivismi oli tärkeitä juttuja, mutta ei ne nyt niin kuin musan tekoon oikeastaan liittynyt kauheasti. Sitten tavallaan kun niin kuin musiikin kautta ja osittain sen Amnesty-työnkin kautta muodostuu sellainen niin kuin julkinen persoona ja tulee törmää siihen, että yhtäkkiä se julkinen persoona on jollain tavalla niin kuin itsessään kiinnostava, että ihmiset lähestyy tai kysyy mielipiteitä tai kysyy mukaan keskusteluihin tai kysyy johonkin kampanjoihin kasvoiksi mukaan tai niin kuin tukemaan jotain kampanjaa, niin se tavallaan tajuu, että okei, tästä kaikesta nyt sit muodostuu jonkinlainen kokonaisuus, jossa omilla valinnoillaan sit voi niin kuin jonkinlaisia arvoja olla edistämässä. Musan suhteen musta tuntuu, että niin kuin mä jotenkin haluaisin ajatella ainakin, että niin kuin jos biiseissä suomenkielisissä tai englanninkielisissä haluaa jollain tavalla ottaa kantaa tai haluaa niin kuin käsitellä aiheita, jotka on niin kuin muutakin kuin pelkästään semmoista niin kuin artistin yksityiseen elämään tai rakkauteen tai omiin tunteisiin liittyviä aiheita, mitä nyt sitten ikinä onkaan. Meillä on Uudeldonsa Big Band-levyllä esimerkiksi tämä Silent City-biisi, jossa on egyptiläinen Rami Essam, käytännössä maanpaossa elävä, Suomessa elävä egyptiläinen hardrockari, joka on tehnyt niin kuin meidän kanssa nyt musaa ja biisin, joka tavallaan käsittelee vähän niin kuin sananvapauskysymyksiä. Ja sitten Ramin kanssa jutellessa niin kuin, kun tajuaa, että lukuisia ihmisiä, joiden kanssa hän on tehnyt yhteistyötä, joiden kanssa hän on tehnyt musaa, kirjoittanut biisejä ja tehnyt niin kuin, kirjoittanut lyriikoita, kirjoittanut biisejä ja kotimaassaan niin kuin osa näistä tyypeistä on joutunut vankilaan sen takia, että ne on tehnyt tietynlaisia kriittisiä kappaleita, tietynlaista kriittistä musiikkia, joka kohdistuu Egyptin hallintoon. Niin se silloin niin kuin tajuu, että kyllähän niin kuin ilmaisun vapauden ja niin kuin musan tai taiteen, minkä tahansa kulttuurisen ilmaisun ja niin kuin politiikan ja tämän ympäröivän maailman yhteiskunnan linkit on aika vahvoja.
Ja me ollaan tosi onnekkaassa tilanteessa tässä maassa, että me voidaan täysin vapaasti oikeastaan tehdä niin kuin ihan minkälaista luovaa ilmaisua tahansa, ilman että meistä niin me tullaan niin kuin laittaa käsirautoihin sen seurauksena. Ja ehkä sen takia just niin kuin tuntuu siltä, että niin kuin artistit, varsinkin poppiskenessä, voisi hyvin olla vähän rohkeampia sen suhteen. En tiedä, kun se ei niin kuin mun mielestä edes vaadi hirveästi mitään niin kuin rohkeutta. Ehkä enemmänkin sitä, että ei, niin kuin, ei pelätä hysteerisesti sitä, että jos jollain tavalla ollaan otetaan osaa jonkinlaiseen niin kuin mielipiteen ilmaisuun, joka menee sen niin kuin oman musiikin tai sen poppiviitekehyksen niin kuin ulkopuolelle, että se jotenkin vieraannuttaisi ihmisiä tai pelästyttäisi ihmisiä. Et ylipäänsä jotenkin semmoinen, että ei olla niin kauhean niin kuin kielikeskellä suuta koko ajan ja mietitä, niin kuin, että mitä saa sanoa ja mitä ei saa sanoa. Tai sitten niin kuin puolustetaan tiettyjä ihmisryhmiä esimerkiksi, jotka joutuu Suomessakin niin kuin hyökkäyksen kohteeksi aika isojen ihmisjoukkojen taholta, että mulle se on jotenkin itsestäänselvää, mutta sitten samaan aikaan, voiko musiikilla muuttaa maailmaa, et tuskinpa nyt niin kuin musiikki suuria muutoksia aikaansa, se on enemmän semmoinen niin kuin heijastus siitä, että mitä maailmassa tapahtuu, joka kulkee siinä niin kuin rinnalla. Yksittäisten ihmisten olotilaa ja mielentilaa voi toki niin kuin muuttaa voimakkaastikin. Ja mä tiedän itse, että mä koen että musa antaa niin kuin, sekä sen tekeminen antaa jonkinlaisen semmoisen niin kuin vapauden tunteen tai semmoisen mielihyvän tunteen, että musallahan voi paeta vaikka minkälaisia ongelmia. Ja sitten taas toisaalta sen kuluttaminen voi auttaa myöskin niin kuin kestämään tätä täysin mieletöntä ja järjetöntä maailmaa, joka puksuttelee tässä menemään niin kuin kohti maailmanloppua. Mä oon tehnyt aika paljon niin kuin urheiluun liittyvää journalistista duunia viime vuosina ja puhunut aika paljon urheilijoiden ja valmentajien kanssa. Ja kyllähän se on myöskin niin, että on paljon urheilijoita, on paljon muusikoita, on paljon artisteja, joita ei välttämättä vaan niin kuin kiinnosta kauheasti sit niin kuin muu kuin laulaminen tai kitaran soitto tai rokkaaminen tai kilpaileminen. Se, juokseeko tai hiihtääkö jonkun kisan mahdollisimman nopeasti tai tekeekö mahdollisimman paljon maaleja. Ja ehkä sitten joillain tyypeillä myöskin niin kuin tekijät on usein tosi nuoria. Et tietysti tästä niin kuin kattelee jo vähän sellaisesta niin kuin kauempaa laajemmasta perspektiivistä niin kuin tätä omaakin tekemistä. Ja jos mä mietin itseäni niin kuin 20 vuotta sitten, niin mä tiedän, tunnistaisinko mä ihan täysin sitä tyyppiä. Ja on myöskin niin kuin annettava myös mahdollisuus artisteille esimerkiksi, niin kuin, jotka mahdollisesti tulee tekemään pitkän uran, niin ehkä jossain vaiheessa sit se oma ääni tai sellaiset asiat, joiden puolesta haluaa niin kuin lausua näkemyksiä ja mielipiteitään ottaa kantaa, niin ne sitten jossain vaiheessa ehkä löytyy. Et ei ole niin kuin, en mä sillä tavalla mä niin kuin myöskään ajattele, että en nyt pitää niin kuin jokaisesta poppiartistista kairaa esiin joku mielipide ja, niin kuin, ja et sinun on oltava jotain mieltä. Mut mä koen myöskin sitten taas toisaalta, kun mä oon niin kuin kouluja kiertänyt aika paljon ja puhunut niin kuin nykypäivän nuorten kanssa, jotka eivät siis ole mikään homogeeninen yksittäinen porukka, siis nuoriahan on joka lähtöön, nuoret on ihmisiä siinä, missä kaikki muutkin. Mutta kyllä siellä on niinku paljon myös sellaista niinku jotenkin käsittämättömän voimakasta niinku kykyä hahmottaa esimerkiksi sitä, että minkälaisessa maailmassa me eletään ja jonkinlaista, ehkä mä koen, niinku, että nuoret on tänä päivänä lahjakkaampia ja fiksumpia kuin niinku ikinä itse oli niinku teini-iässä. On niin kuin hyvin toiveikas kyllä sen suhteen, ja musta tuntuu, että se näkyy niin kuin poppiskenessäkin silleen, että vähän silleen se monipuolistuu koko ajan se tekijöiden joukko, ja tulee nuoria tekijöitä myös, joilla selkeästi on niin kuin sanottavaa. No Donsos Big Bandin kanssa, kun tehdään musaa, niin kyllä se niin kuin en mä joskus naurattaa, joskus itkettää, ja joskus vaan ahistaa, kun
kun toisinaan musiikki on niin, niin kuin tuskan ja työn takana, että sitä ylipäänsä saisi jotenkin tehtyä. Ja tietysti se, että meillä tuossa niin kuin 6 vuotta vierähti, me ehkä 2-3 vuoden aikana kuitenkin sit konkreettisesti tehtiin se lopulta se niin kuin työ tämän uuden musiikin tiimoilta. kyllä siellä niin kuin aika paljon sellaisia hetkiä on ollut, jolloin niin kuin on tuntunut siltä, että ei oikein niin kuin tunnu, että lähtee. Ja sit jossain vaiheessa ne niin kuin parot vähän silleen niin kuin mystisesti avautuu. Ja se on aina siisti tunne ja sitten niinku tuntuu hauskalta, kun se huomaa, että okei, nyt tämä niinku juna jollain lailla lähti liikkeelle ja nyt sitä ei niinku voi pysäyttää. Ja sitten vaan niinku koittaa niinku tehdä parhaansa siellä kyydissä ja jossain vaiheessa sitten niinku on pakko päättää, että okei, nyt me tullaan asemalle, että tässä niinku pysäytetään tämä, että me voitaisiin jatkaa tämän niinku kanssa vaikka kuinka pitkään. Ja sitten se musiikki muuttaisi koko ajan muotoaan, mutta et niinku joku päätepiste on aina asetettava. Ja se on niinku jännittävä prosessi, mutta kyllä mä niinku, kyllä ton bändin kanssa niinku alusta lähtien keikoilla se pääpointti on, että siellä on hauskaa. Siellä voi myös vähän niinku jumittaa ja tunnelmoida ja olla semmoisissa niinku vähän utuisemmissakin, savuisemmissakin maisemissa hetken aikaa. Mutta sitten kuitenkin ensisijaisesti varmaan niinku se pointti on, että on niinku kivaa ja että olisi kivaa siellä lavalla. Ja mä haluaisin, että kun levyä kuuntelee, niin kuulostaa siltä, tai jollain lailla musta tuntuu, että niinku sen kuulee albumista, jos niinku tekijöillä on ollut kivaa sitä tehdä. Sitä ei välttämättä edes niinku kivaa, mutta että jos tekijät on jollain lailla ollut niinku voimakkaasti läsnä siinä omassa tekemisessään. Eikä vaan jotenkin suorittanut tai suoriutunut. Ja sen verran, mitä mä nyt itse pystyn niin kuin omia tekemisiä arvioimaan, niin mun mielestä tällä levyllä kyllä se niin kuin kuuluu. Ja toivottavasti se joku muukin kuulee sieltä.